Maanrakennus Jyri Alajoki tarjoaa tinkimätöntä ja taattua maanrakennuksen ammattitaitoa Pohjanmaalla. 25 vuoden kokemuksella ja oikeanlaisella kalustolla hoituvat vaativimmatkin maa-, vesi- ja tierakentamisurakat ripeästi. Laadukkaat palvelumme kattavat monipuoliset maanrakennuspohjatyöt omakotitaloista kauppakeskuksiin sekä vesirakentamisen urakat kaikinkokoisista maanalaisista vesijohtolinjoista viemäröintitöihin. Kolmas erikoistumisalueemme liittyy tierakentamisen pohjatöihin, jotka luonnistuvat kattavasti uusista katualueista moottoriteihin. Rautainen ammattitaito ja nykyaikainen kalusto takaavat erinomaisen työnjäljen ja asiakastyytyväisyyden joka ikinen kerta. Tiedämme, mitä teemme, ja teemme työmme luotettavasti. Muun muassa pohjavesialueelta kytkemme joko uudet vesijohtolinjat tai korjaamme vanhat vesijohtolinjat asiakkaan tarpeen mukaan. Ota yhteyttä ammattilaiseen, niin hommat hoituvat kerralla kuntoon. Millään muulla ei ole väliä kuin sillä tinkimättömällä ammattitaidolla, mitä maanrakennus Jyri Alajoki Oy tarjoaa yli 25 vuoden kokemuksella.